kummallinen kysymyskin, että minkä takia ihmisten pitäisi olla vastuullisia tai minkä takia valtioiden pitäisi olla vastuullisia. Se on itsestään selvä, jos me halutaan säilyttää tämä maapallo seuraaville sukupolville, niin kaikkien meidän pitää olla vastuullisia. Hieno teko, jopa niin kuin omaa työnantajaa, voisi sanoa uhmatenkin, lähti tekemään tämmöistä tekoa, mikä nousi jopa kansainväliseksi ilmiöksi. Sain soiton hyvältä ihmiseltä, joka niin sanotusti syötti suoraan lapaan. Me oltiin luettu samat uutiset hän sanoi, että Olli Siren, että pitäisikö meidän soittaa kelloa. Ja sitten mä sanoin, että no, et palataan tähän vielä. Ja sitten kello 17 ensimmäistä kertaa jo sit kellot soivat. Kirkossa yleensä mikään ei toimi nopeasti. Vanha vitsi on se, että täällä on kvartaali 100 vuotta. Ja se, että muutamassa päivässä ihmiset halusi lähteä mukaan. Mun mielestä se kertoo paljon enemmän Alepposta kuin Kalliosta. Et siinä oli jotain kuitenkin myös sellaista, että se soitti paitsi kelloja, niin myös sydämiä. Ihmiset voi ehdottaa kirkolle juttuja ja toisaalta joissain tapauksissa kirkko ikään kuin voi lähteä sitten niihin mukaan ja ne voi edetä ikään kuin aika lailla itsenäisesti. Ja samanaikaisesti voi kasvaa jotain isoa, joka kuitenkin on niin kuin ruohonjuurijuttuja ja hyvän puolesta. Tämmöistä niin kuin tavallaan työntekijöiden kansalaisrohkeuttakin kaivataan välillä, että isokin yhtiö ja tämmöinen yritys tai yhtymä huomaa, minkälaista roolia he voi ottaa tulevaisuudessa yhteiskunnassa. Että lisää työntekijätottelemattomuutta, kiitos. On erittäin tärkeää, että kirkko on yhteiskunnallisessa keskustelussa mukana, koska jotenkin se on vähän huolestuttavaa, jos ollaan kiinnostuneita pelkästään asioista ylöspäin, eikä asioissa tässä niin kuin vaakasuhteessa. Kirkossa tapahtuu mielettömän paljon isoja, hyviä juttuja, jotka ei näy minnekään. Joka päivä jossain päin Suomea tapahtuu tämmöisiä pieniä mahdollisuusviestintä ja ikään kuin tempauksia, mutta ne on tietenkin hyvin lokaaleja ja paikallisia. Ehdottomasti suhteessa siihen, miten paljon hyvää tapahtuu, niin kyllä meidän paljon paremmin pitäisi osata myös näkyä.